VPS-penkki. Kestänyt toisena maalivahtina SJK:lla White Hampoon, maksimaton Johnny Laaksonen sekä Mehmet Etemai lyövät välittömästi sitten prässiä, kun sieltä Jere Voutilainen, joka näyttää pelaavan nyt tuolla oikealla laitapuolustajan tonttilla, ja sitten Aubrey David olisi tuossa keskellä, ja näin ollen Eero-Matti Auviselle jää tuo oikea, anteeksi, vasen kaista, jos nyt katsotaan tuota maaliliigan kynnyksellä. Totta kai nyt näyttöpaikkaa tulee, koska loukkaantumisia niin valtava määrä senäkäläisellakin on. Strandvall, vähän kova kosken Laaksosen, anteeksi, Hatakkaan. Hatakainen Laaksosen pituudet suurin piirtein täsmäävät, ja nyt kun Hatakkakin on siirtynyt tuonne Johnny Laaksosen saman parturin tuolille, paras maalintekijä on loukkaantuneena Matti Klinga, hänellä kaksi osumaa. Kun sitten ajatellaan molempia, molemmat päädyt pistävät kyllä parastaan. Nyt riistää hyvin O'Brien pallon sieltä. Kelaksalu on pelannut tällä kaudella ennen tätä jotain 4 ottelua. Siinä on Jesse Östille kertynyt, joka on sitten taas Pietarsaaresta tuttu maalivahti. Siellä on kertynyt hänelle 7 ottelua kertalleen. Siellä on kesken ottelua Asiko tällä kaudella maalivahtia vaihtanut, kun nyt on sitten enää Laaksonen. Kova törmäys, ja nyt siellä molemmilla penkeillä sitten McQueen tässä ottavat sitten yhteen tästä kolarista. Joona Sundman saa varoituksen, se on hänelle kauden niin hämmentävää kuin se tosiaan onkin, joukkueet eivät ole yhdessäkään tapaamaan pallon kanssa. O'Brien, siitä hyökkäys vähän hidastuu. Aubrey David, Ajarna ottaa hyvin pallon haltuun, siirtää siihen Hetemalle. Hetemai Katsaatikainen, nyt olisi Voutilainen. Ja sinne myös pelataan. Petri Vuorinen neuvoo siellä Aubrey David ja pyytää mukaan tähän, mutta Totti on kyllä hyvin siellä. Ja nyt tullaan VPS-toimista sitten oikealta, ja McQueen tulee hyvin, tulee aina päätyyn saakka ja vääntää sieltä pallon maalille, mutta siitä ei vaaran paikka. Nyt on McQueenillä sitten tilaa, pelaa sinne Douglasille, olisi ehkä itsekin voinut jatkaa tuota juoksua, mutta tämä pallo sinne Don hämärtyössä pakettiin, niin sitten on mukava siirtyä vähän erilaisten rikosten pariin. Katsotaan, minkälaista nähdäänkö täällä vielä kovin rikollista toimintaa Munukan mielestä. 20. Ja nähdään komea liuku. Näistä ei nyt olla ehkä, no en tiedä onko kaikkea nähty, mutta täyttää paikkansa, jos näin sanotaan. Laatikainen. Oli nopea, hyvä jatko, ja boksissa kova taistelu siellä Aubrey David vastaan. 2000-luvun alusta saakka Vaasan IFK apuvalmentajana, kunnes sitten siirtyi VPS:ään. Siinä ei pystynyt Laatikainen katkomaan. O'Brien Luteremenko oli tuolloin juuri HJK:ssa, eli samaan aikaan kaverukset eivät pelanneet, eikä myöskään Luteremenko vielä sitten tuolloin valmentaja. Taistelun jälkeen pallo pelataan sitä VPS:lle, ja sitten tässä, että se ei jää muuriin, mutta se jää sinne Marko Meiritsin hyppysiin. McQueen, Ajarna kuitenkin menettää vähän tossua väliin, ja McQueen pelaa siinä itselleen liian pitkän eteen, ei siihen enää ehdi.
Dolmero tuli viime kaudella SJK:hon. Aiemmin Mero on Suomessa pelannut Lahdesta. Outilainen käyttää palloa Sukman. Nyt tulee päättäväisesti SJK vasemmalta. O'Brien pelaa pallon jälleen boksiin, mutta nyt on McQueenin. Ei, niin ja sitten tämä tilanne ja siellä kotiottelua siis silloin IFK Mariehamn, mutta sitä ennen kun pelattiin vielä aika ajassa ennen Eremenkoa, niin Strandvall Voutilainen ja pyöräyttää sieltä pallon sitten McQueenille, joka palauttaa sen. Ja sivussa VPS ottaa nyt vähän pallollista hallintaa ja pelaa sieltä hyvin ja Voutilaisen toimesta McQueen lähtee keskittämään ja tässä on paikka ja pallo verkossa. Maalin tekijänä on Omar Jamal. Mielestäni se mitä VPS on pelissä pystynyt hyökkäämään, niin se on pääsääntöisesti tullut vasemmalta, mutta nyt tuli pelaa sen alaspäin. Onko David? Vaihtoja ei nähdäkseni olla tuossa tauon aikana tehty, mutta nyt sählää sitten McQueen. Mielenkiintoista nähdä, minkälaisia vaihtoja tässä tehdään, koska kyllähän siellä on muutama hyökkäysorientoitunut pelaaja, kun hyvin pehmeästi pelaa tuossa nyt McQueen tämän. Aidan Bon yhden maalin tällä kaudella pystynyt tekemään, Maksimo Tolosella ei vielä. Ja Strandvall, mutta vähän on nyt huonoja kosketuksia puolin ja toisin. McQueen laatikainen, Hakola, hyvät seinät ja lopulta pallo pelataan sitten McQueenille. Siinä on Jonas Sundman vastassa, McQueen vastaan Sundman, pieni siirto Strandvall. O'Brien, sitten McQueen, mutta ei lähde sieltä keskitystä hyvin. Siinä nyt O'Brien sitten riistää pallon, pelaa sen Sundmanille, joka... Douglas, tai Arna. Douglas saa kuitenkin selvitettyä tämän tilanteen. Sitten Hakola pelaa McQueenille. McQueenin keskitys, mutta Mero hoitaa sen. Jama pääsee siinä kipaiselta ja näin sitten... Tämä tilanne kuivuu nopeasti kokoon, niin Olmero ei minkäänlaista riskejä, ei mitään muuta päämäärää ollut tuossa, kun äkkiä pallo pois kentältä. Ja... McQueen pelaa pystyyn, Mero vastaan Sebastian Strandvall, McQueen. Keskitys kipoaa sitten laatikaiselle, joka... puolustukseen. Lähtee Aubrey David loikkimaan sitten ja pelaa McQueenille. Jälleen löytyy reikä tuolta samalla tavalla ja Mero pääsee puskemaan. Sitten Laaksonen. Ai Arna. Sai McQueen siinä vähän osumaan, mutta peli jo jatkuu. McQueen valmiina rajaheitossa. Jama. VPS saa pidettyä siinä pallon kentällä, vaikka SJK pelaa kohti SJK:lla. Valtaosa näistä vedoista tuli tuossa ensimmäisellä jaksolla. 6 laukausta, 5 puiden myös mukaan. Yksi harjoitusottelukin tuossa sitten on, joten nuo kaikki VPS:lle muutenkin ja voittaminen, SJK-voittaminen, se on ollut Vaasassa todella vaikeaa. VPS on onnistunut siinä vain kertaalleen, 9 kertaa Vaasassa, siinä itseään ehkä vähän soimaa. Pitkä heitto Hakolalle, nyt on siellä Douglas menossa. Ja
rangaistus. Siinä oli kyllä melkoinen kavalkaari. Juha Hakola vaihdetaan sitten ulos ja sisään. Ibrahimahden VPS VI nyt loukkaantuneiden listalla olevan Jesper Engströmin maalilla 1-0, kun nyt pelaa sitten Jama. Pelaa hyvin ja Geije on nopea, tulee sinne, mutta niin tulee myös Anders Borg. David vastaan O'Brien. Jarna. Pal seuraa. Kaudella 7 ottelussa teki yhden maalin. Kun SJK:ssa pelasi, nyt pelaa sitten. Vähän jää kuitenkin Strandvallin syöttö. Se jää vähän heppoiseksi. Siinä olisi ollut McQueenillä paikka pistää välistä Strandvallille. Jostain syystä Strandvall ei ole nyt kerännyt noita palloja eikä syöttöjä itselleen. Kyynen lähtee nostamaan palloa boksiin siitä tulla 20. päivä, kun Vaasassa vastassa on IFK Mariehamn. Seuraava derby on sitten Han ulos ja sisään tulee oma juniori. Toinen nuorimies, 18-vuotias Fabrice Katambi. Niin, pelaa alaspäin Moutilaiselle. Moutilaisen keskitys Mero. EPS lamutetut pelaajat. Kuten siis Marko Meeritsä saa tuon kortin, keltaisen kortin, mikä itse kuvittelee meidän menneen Auviselle. Auviselle. Ollaan lisäajalla. Voutilainen. McQueen pyytää sieltä pallon ja lähtee keskittämään. McQueen keskittää sinne Sundmanin pallon. Ja VPS:lle tulossa tästä rajaheitto.